Okei, nyt skipataan tämä intro, koska meillä on paljon parempaa tekemistä. Ei kukaan muutenkaan jaksa katsoa tuota introa. No niin, ja nyt sen storytimein pariin. Niin kuin näet, olin työstämässä mun uusinta videota. Mutta sitten CapCutin vitsin tyhmä kormakö alkoi temppuilla. En tiedä näettekö te, mutta CapCutin tyhmä kormakö ei poistanut kaikkea vihreää tuosta videosta. Katsokaa vaikka. Noissa reunoissa on yhä vihreää! Ja jos saaden tuon kormakön poistamaan enemmän vihreää, niin se teki näin. No. Mun piti selvästi testata toisen sovelluksen kormaköytä. Valitsin tämän sovelluksen. Ja katsokaa mitä onnistun luomaan. Mikä toi huuto oli? Siis katsokaa. Tämä kormakö on aivan kamala. En kyllä enää moiti CapCutia. Mutta mä silti vielä tarvitsin paremman kormaköyn. Joten oli aika kääntyä mun salaisen aseen puoleen. Rehellisesti sanoen, KineMaster ei kyllä ole hirveän salainen. Hehe. No niin, skipataan vain lopputuloksiin ja katsotaan, toimiko KineMasterin kormakö paremmin kuin CapCutin kormakö. Ja vastaus on kyllä! Katsokaa nyt tätä ihanaa lopputulosta. Reunoissa ei ole yhtään vihreää. Eikä merin pää näytä tältä. Täydellistä. Niin täydellistä. Haluatteko, että teen lisää tämmöisiä storytimeja? Ja muuten, jos teille käy samalla lailla kuin minulle CapCutin kormakön kanssa, niin älkää missään nimessä luulko, että tämä sovellus auttaisi. Bye.